Me vittu. Painu helvettiin. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, jos mä pistän tän sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu vittuu, saatana. Haista paska. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei nyt pysty katsomaan. Ei saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaskoa siihen, jos mä otan niinku vitsanen lasin päähän, että mä niinku...
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. All right.